Edessäni istuu Jari Aarnio, herra, joka järjesti loppukesästä melkoisen mediamylläkän siirtymällä Helsingin huumepoliisin päällikön paikalta Elisan, oliko se tietoturvajohtajaksi? Turvallisuusalan asiantuntijaksi. Turvallisuusalan asiantuntija. Me ei kuitenkaan nyt puhuta Elisasta tässä yhteydessä hirveän paljon, jollei sitten kännyköllä voi tehdä huumerikoksia. Me keskustellaan huumausaineista ja siitä rikollisuudesta liittyen tähän Pilvenreunalla-hankkeeseen, jossa te olette mukana. Ja sinun päällikköaikanasi, niin tästä yhteistyöstä alettiin keskustella. Oikeastaan voisin nyt kysyä tässä kohtaa, millä mielin luovutat paikkasi seuraavalle Helsingin huumepoliisin toiminnassa? No erittäin hyvillä mielin ja voin sanoa, että on ainakin sellainen paikka, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita riittää, että sekä sisältä että ulkoa. Oliko se vuonna 1999, kun sä aloitit siinä? Se oli vuonna 1999 ja meillähän on ollut semmoisia aika karismaattisia johtajia. Torsti Koskinen oli pitkäaikainen johtaja, sitten Paavo Selin. Hän oli hyvin paljon mediassa silloin esillä ja joskin hänen sitten siirtymisensä Supoon tapahtui meidän kannalta hyvin ikävästi ja nopeasti, että me oltaisiin mielellään pidetty hänet oikeinkin pitkään siellä, mutta hän oli sitten 5 vuotta johtajana ja sen jälkeen sitten minä ja isot saappaat ollut täytettävänä ja eihän sitä silloin, kun 99 tähän hommaan lähti, niin tiennyt, että mitä kaikkea se sisältää, niin kuin sanotaan tuolla ihan ylimmässä johdossa, että tämän bisneksen kyllä tuntee, mutta omat koukerot on sitten siellä muutama kerrosta ylempänäkin. Kerropa mulle, mistä se muuten johtuu. Mä oon nimittäin aikoinaan 80-luvun lopulla haastatellut myöskin Torsti Koskista. Mistä se johtuu, että te nimenomaan huumepoliisin päälliköt, te olette mediassa erittäin kiinnostavia? Ja tietysti meidän median kannalta, mikä on ollut palkitseva, että te olette myöskin olleet sanavalmiita, hyviä esiintyjiä. Mikähän tässä niin kuin on tämä omituinen onnistumisprosentti, että sinne on valikoitunut tällaisia herroja? No sanotaan näin, että ehkä siinä kun huumerikosyksikön johtoon sitten valitaan henkilöitä, niin ehkä firman johto katsoo myöskin sitten sitä, että paikka todennäköisesti tulee olemaan sellainen, että media on kovinkin kiinnostunut ja ehkä sit sitä taustaa vasten niin myöskin valinnat kohdistuu sellaisiin henkilöihin, jotka on tottunut toimimaan median kanssa. Jari Aarnio, mä vähän pengon tätä sun uraasi huumepoliisin päällikkönä. Mikä tällä 11 vuoden pätkällä, kun olit tässä pomon paikalla, niin mikä siellä on ollut kaikkein eniten harmaita hiuksia ja pettymyksiä tuottavaa? No ehkä tämä tämmöinen poliisihallinnon sisällä tämä tämmöinen lyhytjännitteisyys, että meillä tehdään budjetit niin kuin aina per vuosi ja niin edelleen. Tosi vaikea suunnitella sitä tulevaa toimintaa, että se on tämmöinen, mikä on ehkä eniten aiheuttanut tämmöistä arkista huolta. Ja totta kai sitten aina tämä, että kun hallinnon sisällä tapahtuu muutoksia ja niin edelleen, niin se väistämättä sitten myöskin tuonne meillekin asti tuntuu ja ehkä vähän sellaista, että joskus on muodikkaampaa puhua siitä tai tästä ja näin poispäin ja huumerikollisuuden osalta se on vaan pirullista, kun se on tasan yhtä synkkää ollut 60, 70, 80, 90 ja 2000-luvulla, niin se on hirveän vaarallista alkaa menee johonkin tämmöiseen keskusteluun, että mikä on muodikasta keskustella. Mä muistan kaikkia trendejä, oli viihdekäyttöä ja oli milloin Subutexit paransi kaikki narkomaanit ja niin edelleen. Nämä on ollut ihan pimeitä nämä storit niin kuin tavallaan, että kuitenkin tämmöisestä erittäin niin kuin hankalasta ja yksilöön menevästä problematiikasta kyse ja mitään taikatemppuja ei ole, että sanotaan näin, että sinnikkäällä tämmöisellä arkisella asennoitumisella, niin silloin merkitystä sit siihen kokonaishyvinvointiin ja kokonaisrikollisuuteen ja näin poispäin, että mitään taikatemppuja tällä alalla ei ole. Tämä on mun oma hauras arvioni, kuten sanottu, kahteen teikäläiseen olen saanut tutustua, Torsti Koskiseen ja sinuun, ja molemmat olette isoja persoonia. Äkkiä tulee vaan mieleen, että tällainen byrokraattinen laitos kuin poliisilaitos, niin joutuu ehkä joskus vähän sellaisiin tilanteisiin, missä vahvatahtoinen yksilö ja sitten kankea koneisto, niin tulisi sitten törmäyskurssia myöskin. No sanotaan näin, että omasta puolestani voin vaan
sanoa sen, että asia pohjalla, että jos on asioista jotain mieltä, niin se kuuluu sanoa, ja siihen mä vähän viittasin, että ei kannata lähteä mukaan mihinkään tämmöisiin, sanotaanko päivän politiikkaan, että pitää vaan tuntea toi substanssia, ja jos sä sen tiedät ja tunnet, niin ei kai se sitten ole suuri synti sen takana seistä. Mä vielä kauhon tätä samaa aihetta. Hakeutuuko huumepoliisiin nimenomaan sellaisia persoonia, jotka ehkä lähestyy elämääkin hieman enemmän realismin kuin tällaisten teoreettisten olettamusten perusteella? No sanotaan näin, että ensinnäkin tästä hakeutumisesta huumepoliisiin, niin meillä on ollut kautta aikaa ihan niin kuin supermakea tilanne, että jos meillä on yksi paikka auki, niin 50 henkilöä hakee, että me ollaan aina saatu valkata omasta mielestä parhaat henkilöt, mutta kun poliisi tulee huumepoliisin saralle, niin kyllä siinä sitten, kun joitakin vuosia on toiminnassa mukana, niin kyllä siinä alkaa se mustavalkoisuus karisemaan, että niin kuin tavallaan tämä työ opettaa siihen, että pitää olla semmoinen aika laaja näkymä tuossa verkkokalvolla, ja jonkunlainen tajunnan laajentumakin on ihan hyvä, että osaa vähän mennä sinne asemaan, että minkälaista arki on. Tämähän on semmoinen niin kuin meidän mielestäni niin tämmöinen vaarallinen keskusteluaihe, kun me aletaan luokittelemaan näitä meidän vastapelureita, että ne niin kuin kategorisoidaan, että joku on jotain ja joku on jotain, ja sitten kun on sulka päässä, niin se on vielä enemmän ja näin poispäin. Ja sitten ollaan kyllä ihan hakoteillä, että se homma on sellaista, että huumerikollisuuden torjunta on sitä, että pitää niin kuin pystyä toimimaan kaikilla tasoilla, ja sitten se, että tämä on se rikollisuuden ala, että aina sanotaan, että ei olisi ikinä tostakaan uskonut. Jari Aarnio, meidän kuuntelijoita varmasti kiinnostaa hyvin paljon itse huumepoliisin työ. Sä olit nyt tänään itse viimeistä päivää huumepoliisin päällikkönä. Huomenna alkaa työt Elisassa, joten vielä voit kertoa omakohtaisia kokemuksia. Mutta noin pääsääntöisesti, sulla on jumalattoman pitkä ura huumepoliisina tällä hetkellä, kai voidaan sanoa takana. Niin jos sun pitäisi nyt tällaiselle maallikolle kertoa, minkälaista se on se itse työ konkreettisesti, niin löytyykö niin isoa pähkinänkuorta, mihin saadaan survottu? No jos tästä päivästä puhutaan, niin just ennen kuin me nyt tässä tavattiin, niin meillä on tänä aamunakin ollut 3 operaatiota tuolla kentällä, isoja keissejä, joissa on kovia vastapelureita, ja tämmöistä se arki niin kuin huumepoliisin työssä on, että se ei näy juuri missään tuolla, mutta koko aika tapahtuu. Mutta huumepoliisin duuni sinällänsä, niin se on tämmöinen vuorovaikutusleikki, että jokainen osaa sen homman, että seurataan ihmisiä ja katsellaan, mitä ne tekee, ja kuunnellaan sitten epäiltyjen puhelimia kenties ja katsotaan, missä niiden arki kulkee ja näin poispäin. Mutta että se on osa sitä työtä, että sitten aletaan vasta sen jälkeen, kun ollaan näitä epäiltyjä otettu kiinni, niin sitten alkaa se varsinainen toiminta, ja se on sitten se huumepoliisin kulmakivi, eli sitten pitää olla meillä kavereita, jotka tulee pärjäämään sitten niin kuin näissä kuulustelutilanteissa ja koko sen, että miten sitä tutkintaa niin kuin hoidetaan, että meillä on säännönmukaisesti sellainen, että kun jotain ihmisiä otetaan epäiltynä kiinni, niin heillä on lapsia, monella on työpaikka, heillä on sukulaisia, vanhemmat on huolissaan, niin edelleen. Lapsia joudutaan ehkä viemään johonkin tilapäismajoitukseen, ja on meillä ollut ihan tämmöisiäkin tapauksia historiassa, että esimerkiksi ihan vasta synnyttänyt nainen on jäänyt kiinni isosta huumerikoksesta, ja hän on sitten tuolla pidätettynä ollessaan niin rintamaitoa on pumpattu ja kuljetettu sitä lentokoneella toiselle puolelle Suomeen, ja välillä on jouduttu hoitamaan eläimiä ja tekee jopa maataloustöitä ja tällaista, jotta niin kuin saadaan se tutkinta rauhoitettua. Että tässä vaaditaan niin kuin aika paljon tämmöisiä, sanoisinko ainakin semmoisia keskikätteriä sosiaalisia taitoja. Että. No onko teillä, nyt kun mä tuossa kuuntelin, niin ensimmäisenähän tulee alaan perehtymättömänä mieleen, että joo, että huumausaineen rikolliset on tämmöisiä porttikongissa riutuvia 30 kiloa painavia luurankoja, että eihän niillä mitään perhettä ole. Eli teillä on siis kohtuullisen hyväkuntoisia, kun siellä kuitenkin töissä vielä käydään, niin nämä teidän asiakkaat.
niin kuin sanottu, niin huumepoliisi toimii kaikilla tasoilla, että me toimitaan myös täällä porttikonkin tasolla, mutta sitten myöskin siellä ihan yläpäässä, että tarkoitan tämän huumehierarkian yläpäässä, eli salakuljettajat, rahoittajat, päämyyjät ja näin, niin he on yleensä jo, heillä on pitkä rikollinen tausta, he on 40-50-vuotiaita ja näin poispäin, elävät päälle päin ihan tavallisen näköistä elämää ja tämähän on näiden mielikuvien luomista tavallaan, tai ihmisillä on tapana luoda joku asiasta jonkunlainen mielikuva. Ja tässä huumepoliisin työssä, tai ketä tämä huumerikollisuus koskee, niin se on niin kuin mennyt ihan pieleen näiden mielikuvien takia. Että se koskee kaiken ikäisiä miehiä, naisia, töissä käyviä, kaikissa ammateissa olevia, ja sitten tietysti näitä vähempiosaisia. Mutta se tekee tämän huumepoliisin työn varsin mielekkääksi, kun vastapelureina on sit niin kun juuri niitä ihmisiä, että ei olisi ikinä uskonut. Jari Arnio, palataan vielä takaisin ihan tuohon huumepoliisin työhön, mutta ennen sitä mä haluan kysyä yhden sinuun liittyvän kysymyksen. Mä väittäisin, että Suomessa ei ole kovin montaa, joka ei tuntisi sinun turpaasi. Eli olet ollut niin paljon esillä, että sinut tunnistetaan tuolla kadulla. Joten näkisin, että jos sinä olisit esimerkiksi tällaisessa varjostustehtävässä, niin se olisi ehkä niin kuin, se olisi hyvää mustaa huumoria. Sä et varmaankaan pysty enää tekemään sen tyyppistä työtä. No pieleen meni, että kyllä pystyy tekemään ja se varjostustyöhän on sit nykymaailmassa erilaista kuin se on ehkä ollut joskus, että se ei tarkoita sitä, että pitää mennä kohdetta niin lähelle, että kohde tunnistaa. Eli nämä, että ollaan lierihattu syvällä päässä ja pidetään sanomalehtiä väärinpäin kädessä, niin nämä ovat vain minun unelmiani. Joo, tämä on vähän vanha juttu. Okei, selvä. Mutta siis rivien välistä saatan ymmärtää, että sinä olet edelleen myöskin ihan tuossa konkreettisessa työssäkin mukana, tai olit niin kauan kuin olit huumepoliisin palveluksessa? No joo, kyllä meillä on meidän koko yksikkö on operatiivinen yksikkö ja on tilanteita, että myös otetaan kaikki voimat käyttöön, niin kuin sanotaan, ja silloin myös mä oon ollut tuolla tehtävissä ihan viime aikoina. No jos jaetaan, otetaan vaikka sinun yksikkösi, ja pitäisi tehdä tällainen karkea rotaatio siitä, että kuinka monta prosenttia tästä työstä on esimerkiksi työpöydän takana olevaa, kuinka paljon ollaan kentällä ja kuinka paljon kuulusteluita ja niin edelleen, niin miten tämä jakautuu? Ehkä se on vähän vaikea sanoa prosentteina ja riippuu vähän keissistä, mutta keissit on samanlaisia. Et ensin tavalla tai toisella hankitaan tietoa, että jossain tapahtuu yleensä kovia huumerikoksia ja näin. Ja sitten se alkaa se perustyö, se huumepoliisiarki, että sitten ensin tehdään kaikki taustatiedustelut tietysti, mitä voidaan tehdä, ja sitten aletaan pikkuhiljaa siirtymään ulos ja tehdään sitä niin sanottua varjostustyötä, ja tehdään se tietysti niin, ettei paljastuta. Ja niin sitten se päätyy aikanaan kiinniottoon ja mahdollisimman isoon huumetakavarikkoon, ja sen jälkeen aletaan selvittämään sitten tavallaan taaksepäin, että mitä tämä rikollisporukka on tehnyt, kuinka paljon on tuonut huumeita maahan, kenelle on myynyt, mihin on rahat joutunut. Ja niin edelleen. Ja sitten tämän jälkeen, kun ollaan siinä kiinnioton jälkeisessä vaiheessa, niin sittenhän se on näitä kuulusteluja ja sisälläoloa, että meillähän ne tutkinta-ajat on sitten per keissi, niin semmoista sanotaan noin kolme kuukautta, että on, voi olla aika lailla keskiarvo. Sitten se riippuu vähän aina jutusta, että kuinka paljon siinä on ulkomaalaisia, kuinka pitkälle lonkerot menee, meneekö tuonne Espanjaan saakka vai meneekö Väli-Amerikkaan vai mihin, ja mehän sitten itse tutkitaan ne. Se niin kuin juttu loppuun saakka, että se ei niin kuin pysähdy sitten mihinkään. Että tämä tässä huumepoliisin työssä on tavallaan aika hohdokasta, että kun tuosta gramma kokaiinia saadaan joltain ihmiseltä pois vaikka foorumin kulmassa, niin se jutun tutkinta saattaa viedä tuonne Etelä-Amerikkaan esimerkiksi. No, jotta saisi jonkinlaisen käsityksen siitä jutun laajuudesta, mä ymmärsin, että noin 3 kuukautta voisi olla se tutkinta-aika, mutta siitä kun te saatte vihjeen taikka pääsette jäljille ennen kuin luetaan tuomioita. Kauanko tähän kaikkeen kuluu aikaa? No tämä on taas sitten se, että kun on eri tasoisia juttuja, että kun huumepoliisin työ on se, että puututaan niin kuin koko tähän kenttään, niin nopeimmillaanhan se menee niin, että jollain ihmisellä on tämmöinen ihan pieni määrä, hän itse käyttää hyvin mielellään tämmöistä termiä, omaan käyttöön, niin silloin on mahdollisuus antaa sakko.
ja se on niin kuin tämä nopein väylä. Tai sitten tietyissä tapauksissa niin voi sitten vielä tapahtua niin, että jos tämä henkilö on sitoutunut hoitoon ja näin, niin hänen sakkokin voidaan sitten siinä myöhemmin tietyillä kuvioilla perua. Mutta sitten kun me puhutaan vähän näistä, käytetään sanaa jäykemmistä jutuista, eli on salakuljetusta ja isoa myyntiä ja näin, niin kyllä se kaikki kaikkiaan siitä, kun se tieto saadaan ja noin ja se menee käräjille, niin kyllä se aika äkkiä on se puoli vuotta, 7 kuukautta, niin voisi olla joku keskiarvo. Mutta sitten on kaikenlaisia juttuja, että on nopeita ja sitten on vielä pitkäkestoisempia, mutta nämä nyt on tämmöisiä keskiarvolausumia ja käsittää sen, että ehkä näitä epäiltyjä on kiinni alle 10 tämmöisessä yhdessä keississä, niin noi on ne raja-arvot suunnilleen. Vieraanani on Jari Aarnio, Helsingin huumepoliisin päällikkö vielä tämän päivän. Ja sitten katsotaan, että kun sulla on tämä vuoden virkavapaa, mä heitänkin tähän nyt kysymyksen, mitä veikkaat? Palaatko tuohon tehtävään? Aika näyttää, että otetaan rauhallisesti tehtävä kerrallaan. Palataan tähän nyt vielä työn alla olevaan jobiin. Kysymys, jonka varmasti moni muukin haluaisi esittää, ja ihan silkasta uteliaisuudesta. Kuinka paljon te soluttaudutte, teidän tutkijat, rikollispiireihin? No sanotaan näin, että tuolla Helsingin huumerikosyksikössä ei ollenkaan. Että meillä ei ole se tuossa meidän työkalupakissa, että me ollaan nähty ne ongelmat sillä tavalla, että koska tämä on aika pieni maa ja kaikki vähän niin kuin tuppaa jonkun ajan kuluttua tuntee toisensa ja näin poispäin, niin meillä on halvempia ja nopeampia keinoja päästä kiinni näihin rikollisiin kuin tämä. Mutta se on yksi työkalu, mikä on mahdollista tänä päivänä ja tiedän, että sitä on tehty ja näin, mutta mä en pysty niistä kokemuksista sanoa sen enempää, koska me ei olla sitä käytetty. Itsekin olen jotain dekkareita tosin mustalla huumorilla höystettynä kirjoittanut, mutta jos lukee vähän isommalla otannalla dekkareita, niin niissä yksi herkullinen hahmo on vasikka. Onko ne vain kirjojen sivulla vai löytyykö niitä elävästä elämästä? No sanotaan, että toi termi on aika semmoinen alentava, sanoisin näin. Mutta ihmisillä on semmoinen perusjuttu, että salaisuus on helpompi kertoa kuin pitää. Ja tätä taustaa vasten sitten niin myös niin kuin huumepoliisi saa näitä tietoja, mitä ei ole tarkoitettu poliisin korviin juuri sen takia, että joku haluaa kertoa jollekin ja joku kertoo vahingossa ja sitten tavallaan sille parhaalle kaverille kerrotaan ja sitten paras kaveri kertoo edelleen ja sitten yhtäkkiä se tieto jollain tavalla meneekin jo niin, ettei nämä rikolliset pysy sen tiedon perässä, että mihin kaikkialle se on levinnyt. Ja sitten monta kertaa tämmöisistä asioista me päästään kiinni ja näin poispäin. Mutta sitten se, että tämä varsinainen niinku vasikka-sanonta ja näin poispäin, niin se on vanha termi ja nykyään puhutaan tiedottajista ja ilmiantajista ja mitä tahansa. Mutta se on tämmöistä, mä oon käyttänyt aina semmoista termiä, että tämä on tämmöistä vuorovaikutusta, eli totta kai poliisi, jos se saa keneltä tahansa tiedon, että jossain on iso määrä huumetta kätkettynä tai joku tekee isoja huumerikoksia ja näin, niin mehän otetaan kaikki tieto avosylin vastaan, että meidän tehtävä on sitten aina niin kun katsoa se, että mahtaako se olla totta, mitä motiiveja siinä voisi olla ja näin poispäin. Ja sitten on se, että sit tullaan vähän semmoiseen hankalaan aiheeseen, pitäisikö jostain tiedoista maksaa jotain. Ja se on sitten sellainen, että se maksaminen aika nopeasti vääristää sitä tilannetta. Ja mä en ole hirveästi sen kannattaja, että jollekin rikolliselle poliisi maksaa jotain, kun se rikollinen paljastaa jonkun toisen konnan. Että sitten voidaan tavallaan sitä miettiä, että no mihin ne rahat, mitkä sitten poliisi antaa tästä toisen jutun paljastuksesta, niin mihin ne mahtaa sitten joutua, että on vähän semmoinen hassu tilanne, mutta et ymmärrän myöskin niitä vaihtoehtoja, että jossain on semmoisia tilanteita, että on ihan ok, että maksetaan, mutta mä vaan yritän tässä sitä selittää, että se on hyvin tämmöinen kaksipiippunen juttu. Ja totta kai on se, että jos joku sitten auttaa poliisia ja näin poispäin, ja hänelle tulee siitä auttamisesta henkilökohtaisia kuluja, niin kyllä mun mielestä on sitten kai ihan kohtuullista, että niitä korvataan.
Helsingin huumepoliisin vielä virassa oleva päällikkö Jari Aarnio. Mä olen koittanut tehdä vähän kotiläksyjä perehtymällä huumepoliisin toimintaan ja huumerikollisuuteen. Ja saanut rivien välistä ymmärtää, että huumepoliisi on poliisin yksikö sellainen, jolla on kohtuullisen hyvät välit asiakkaisiinsa, eli näihin huumerikollisiin. Pitääkö tämä väittämä paikkansa? No se huumepoliisin työ on tätä vuorovaikuttamista ja niin edelleen. Ja mä pidän sitä erittäin hyvänä asiana, että jos välit on kunnossa, koska se pitää aina miettiä, että yksikään juttu ei ole viimeinen juttu. Ja se on mukavampaa sitten, että jos asiat on hoidettu tyylikkäästi ja fair play ja molemmat osapuolet vähän kunnioittaa toisiaan, niin musta se on sitten taas hedelmällistä ehkä seuraavalla kerralla, kun ollaan taas naamat vastakkain, ettei ainakaan sitten edellisestä kierroksesta ole hirveästi jäänyt pahoja arpia, niin mun mielestä kysymys on hyvin tämmöisestä arkisesta elämästä tavallaan, ja vaarallisin juttu, mihin voi niin kuin sortua, on se, että rupeat niin kuin ylen katsomaan jotenkin tai näyttämään itse siltä, että olet niin kuin niin tärkeä ja ylivoimainen, että vastapelurille ei ole mitään merkitystä, niin siihen miinaan ei kannata mennä. Että aina pitää muistaa ja olla rehellinen sen asian kanssa, että kyllä kontrollikoneista tulee aina siellä niin kuin sen junan siellä niin kuin perävaunuissa, että konnat on lähempänä veturiin ja pollarit tulee sitten aina jonkun verran siellä perässä. Ja mun mielestä se vähän liittyy tähän. Ja sitten tuon yhteiskuntarauhan säilyttäminen, niin sekin on aika tärkeä juttu. Ja mun mielestä se on kiva, että silloin näiden rikoskeissien välillä voidaan käydä jotain debattia, että mitäs tulevaisuudessa mahdat rupeaa touhuumaan tai näin, että me ollaan edelleen duunis, että se kannattaa muistaa. Huumerikollisuudessa liikkuu valtavat rahat. Ja se on isoa bisnestä. Kuinka paljon teidän yksikön työntekijät joutuvat jonkinasteisten uhkausten taikka sen tyyppisten asioiden uhriksi? No en mä tiedä, onko se meidän yksikön kohdalta sen enempää kuin muutkaan poliisitahot, jotka joutuu konnien kanssa tekemisiin. Mutta sanotaan näin, että sieltä pitäisi osaa blokata ne uhkaukset, mitkä on tosissaan vakavia, ja niitä on vuosien saatossa joitakin ollut. Ja tietysti meillä on vähän se, että niin kuin mainitsit, niin näihin liittyy aika isot rahat, ja sitten niitä rahoja yleensä peritään aina vähän niin kuin, että pitää olla ase mukana, jotta se perintä näyttää todelliselta ja niin edelleen. Niin näissä kiinniottotilanteissa, niin nämä on sitten aina huumepoliisilla sellaisia haastavia, että vastapeluri ei ehtisi käyttämään asetta, jos niin kuin on ajatellut käyttää asetta, mutta ei nämä rikolliset niin kuin varustaudu poliisia varten aseilla. Että kyllä se on niin kuin heidän sen sisäisen hierarkian ja elämän takia. Mutta sitten tietysti voi olla, että on semmoisessa tilanteessa, että tietysti jos ase on mukana, niin sitä on helpompi käyttää kuin se, että se on kotona kaapissa. Että tähän meidän pitää aina varautua. Jari Aarnio, on sanomattakin selvää, että olet varmasti joutunut myöskin perehtymään huumerikollisuuteen Suomen rajojen ulkopuolella. Että sulla on vähän isompi kuva tästä koko touhusta. Siihen verrattuna, onko Suomi ihan perähikiä huumerikollisuusmaana? No kyllä se kuitenkin niin on, että ei täällä hirveän huolissaan vielä. Että katsotaan vähän isompaa kuvaa, niin kyllä meillä aika hyvin täällä on asiat. Ja mun mielestä yhteiskunta on toistaiseksi ainakin sellainen, että ei ole kovin huumemyönteinen ja täällä meillä. Ja kontrollikoneisto varmasti pärjää vertailuissa muiden Euroopan maiden kanssa, että mitä on saavutettu tuloksia. Että kyllä kun tuolta ottaa vähän sitten vauhtia tuolta, ruvetaan tulee Espanjasta tänne ylöspäin, ja aina kun mennään noihin pääkaupunkeihin ja niin edelleen, niin kyllä sitten kun lopulta ollaan Helsingissä, niin kyllä se näyttää aika lailla helpommalta se tilanne kuin muualla, että ei meidän kannata olla sillä tavalla huolissaan, mutta samaan aikaan sitten niin kuuluu miettiä se, että meillä on väestöpohja aika pieni täällä Suomessa, ja sitten kuitenkin nämä huumausaineiden määrät, mitä täällä liikkuu, niin se tarkoittaa sitä, että kyllä täällä on todella paljon huumausaineiden käyttäjiä, ja sitten se on taas se aina se henkilökohtainen, voisiko nyt sanoa tragedia tai ainakin tämmöinen, että kyllä se fiilis siitä sitten aika nopeasti häviää, kun sinne huumausaineiden kierteeseen joutuu, että ja sen takia on niin kuin tosi tylsää näitä
kuunnella välillä näitä viihdekäyttöjä, juttuja sun muuta, niin nämä on vaan tämmöistä niin kuin tavallaan, että asioille annetaan uusia nimiä, vaikka loppupelissä on joka kerta sama juttu, että sama voima on huumausaineella, käytetään sitä sitten päätetään käyttää satunnaisesti, viihteellisesti tai mitä vaan, niin aina on sama soppa edessä. Että. Alkoholiin nähden huumeet taitavat kuitenkin jättää enemmän jälkensä, pienempikin käyttö. Eli jos puhutaan nyt näistä kuuluista viihdekäyttäjistä, niin selviääkö heistä kukaan ehin nahoi, vaikka sitten lopettaa sen? No tietysti. Tämä on nyt ollaan niin kuin tosi vaarallisella alueella, kun ruvetaan vertaa alkoholiin, huumeita ja näin poispäin, mutta että mä en ole näissä alkoholibrokkiksissa niin asiantuntija, mutta nämä huumejutut on kuitenkin sellaisia, että kun ihminen törmää niin kuin huumausaineisiin, niin se alkaa vaikuttaa hänen persoonansa niin kuin todella nopeasti, että siinä on vaan niin kuin ihan viikoista kysymys, että sitä mä pidän niin kuin tosi hankalana ja sitten se, että kun se vaan vaikuttaa samalla tavalla jokaiseen siis ihmiseen ne peruskuviot, että se menee samalla aikataululla, niin vaikea on sitten nähdä näitä viihdekäyttöjä ja tällaisia. Toiset pystyy pitämään sitä kulissia pystyssä vähän kauemmin ja toiset sitten nopeammin menee niin kuin ihan vinoon, mutta kyllä mä uskon näin, että paljon on ihmisiä, jotka on selviytynyt näistä niin kuin huumekoukeroista ja nostan hattua heille ja näin, mutta kyllä mä uskon, että jokaiseen se jättää jonkunlaista niin kuin tai semmoista niin kuin tonne syvään mieleen se jättää jotain, vaikkei siinä niin kuin fyysisesti ulospäin näy mitään, niin varmaan siellä on myöskin se pelko koko loppuelämän sitten, että onko mä niin vahva, että mä pysyn niistä niin kuin erossa vai luuraako se tuolla jossain kulman takana se yksi käyttöannos. Ja mä voin tässä tämmöisen esimerkin heittää yhdestä tytöstä, joka käytti heroiinia kovasti Tanskassa ja pääsi vierotukseen siellä ja tuli Suomeen ja oli 3 vuotta sitten käyttämättä mitään huumausaineita heroiinista puhumattakaan, mutta sitten hän sai kerran tietää, että hän asui täällä Helsingissä kerrostalossa ja tiesi, että naapuritalossa niin nyt on jollain jätkällä jotain hyvää heroiinia myynnissä. Ja hän kertoi sen mulle, että hän 2 viikkoa niin ei pystynyt nukkua kunnolla eikä mitään, että hän oli aivan niin kuin, että hän tiesi, että se on noin lähellä. Ja sitten eräänä päivänä sitten hän keksi jonkun syyn, miksi hän menee ja haki sen yhden 0,1 sieltä ja siitä lähti ja sitten ei kestänyt, siitä alkoi uusi vetäminen täällä ja sitten hän menehtyi aika pian, että näin se on yksi esimerkki muiden joukossa. Jari Aarnio, nyt päästään ehkä vähän myöskin tähän huumevalistusosuuteen. Mä haluankin kysyä sulta yksi puhuttuja elokuvia. Oli tässä taannoin, jossa seurattiin rovaniemeläisten nuorten huumeiden käyttöä. Ja nyt kun tätä haastattelua tehdään, niin tuore tieto on sitten se, että elokuvan pääosan esittäjä löytyi Kambodžasta, mistä se löytyi hirttäytyneenä. Ja tästä on nyt sitten kuvia myöskin seilannut tuolla netissä, jota ihmiset on päässyt katsomaan. Tämä on nyt aika rujo ja suora kysymys, mutta onko tämän tyyppinen julkisuus kaikessa karmeudessaan loistavaa huumevalistusta? No huumevalistushan on sitten asia, joka herättää valtavasti intohimoja ja mielipiteitä ja niin edelleen. Mun mielestä tämä kannattaa ottaa sillä tavalla aika lailla vaan asia pohjalta, että tämmöinen menneisyys, tällaiset piirit ja näin kävi. Et mä en niin kuin tämän tiedä, että voiko tämä olla joku valistuksen aallonharja vai valistuksen pohja, mutta mun mielestä osa tätä valistusta voi kattaa myös tämmöisen kokonaisuuden, että voidaan näyttää, että tämmöinenkin vaara piilee. No huumepoliisin näkökulmasta sä et ole kovin yllättynyt, eli onko tämä yksi sellainen, voisi sanoa, niin kuin stereotypia huumeiden käyttäjän lopusta? Huumepoliisina, kun on ollut Helsingissä 30 vuotta, niin ei oikein yllätä mikään.
Ja hyvin usein sitten käy niin, että ihmiset, nuoret, jotka käyttää huumausaineita ja näin poispäin, niin he näkee sen elämän tavallaan toivottomuuden ja hakee niistä huumausaineista sitä hetkellistä vähän parempaa oloa. Ja muuten on todella synkkää ja valtavaa tämmöistä pessimismiä. Ja hyvin usein se sitten myöskin päättyy siihen, että tämmöinen itsetuhoiset ajatukset tulee pintaan ja sitten se jonain päivänä toteutetaan, että tämä on huumausaineiden käyttäjien piirissä, niin kyllä se vaan aika tavallinen tarina on, että se sitten oman käden kautta kuitenkin päättyy se elämä. Se tuntuu jotenkin hullulta, kun ajatellaan, että haetaan aineen kautta euforiaa ja sitten se euforian metsästys päättyy sellaiseen umpikojaan, että sitten on parempi ottaa henki pois. No se kuvaa tätä problematiikkaa, että tämä voima näissä huumausaineissa on. Että sittenhän tietysti meidän pitää koko ajan olla hereillä siitä, että mistä huumausaineista puhutaan, ettei vaan sekoiteta kaikkia huumausaineita keskenään. Mutta tämä on tämmöinen tavallaan jotenkin väistämättömästi ne menee näin. Jari Aarnio, kerroppas nyt. Edetään vuoden 2010 loppua. Minkälaista huumerikollisuutta Suomessa tehdään tällä hetkellä? No sanotaan näin, että vähän niin kuin kaikki huumausaineet on tarjolla meillä täällä pääkaupunkiseudulla erityisesti, mutta myöskin aika lailla koko Suomessa. Eli tämä huumausaineiden valintakirjo on iso. Enemmän tullut ulkomaalaisia tänne huumausainemarkkinoille. Tarkoitan tällä sitä, että tänne pääkaupunkiseudulla on pesiytynyt tämmöisiä ulkomaalaisryhmittymiä, jotka sitten yrittävät ottaa jonkunlaista katukauppaa hallintaansa tai tällaista, että kansainvälistyminen on tämmöinen yksi huumerikollisuuden trendi, mikä on juuri tänä päivänä tuossa esillä. Ja sitten tietysti tämä, että nyt sitten kun kikkaillaan näillä amfetamiinityyppisillä huumausaineilla, mitkä ovat sitten milläkin viikolla huumausainelain alaisia, milloin ne on lääkerikoksia ja niin edelleen. Tämä on tuonut nyt semmoista uutta haastetta, mutta siitä nyt positiivinen asia oli, että tämä MDPV, niin tämä saatiin nyt huumausainelakiin, joka mahdollistaa sitten taas tietysti kontrollikoneisto toimii torjunnassa eri tavalla, mutta näitä muutetaan, näitä kemiallisia kaavoja koko aika tuolla rikollisten puolella ja siinäkin kontrollikoneisto tulee perässä, mutta sanotaan sitten nämä niin kuin huumausaineiden kirjo, niin kyllä se vaan sellainen on, että ei täällä Suomessa ole puutetta siitä, että jos joku haluaa käyttää tietynlaista huumausainetta, niin kyllä sieltä pimeiden markkinoiden hyllyltä sitten tuntuu löytyvän niin koko kirjo. No oletko itse huolissa siitä, että tänne on tulossa ulkomailta johdettua huumerikollisuutta? Tarkoittaako se samalla myöskin, että otteet kovenee? No sanotaan näin, että ensimmäinen päänsärky kontrollikoneistolla on siinä, että kun täällä on afrikkalaisia ja on tuolta Venäjän takamailta ja hyvin kaukaa tämmöisiä ihmisiä, aasialaisia ja niin edelleen, joilla on oma kulttuuri, oma kieli, niin meillä on käytännön ongelmia juttujen selvittämisessä sen takia, kun emme ymmärretä heidän kieltä ja tulkkien saaminen on todella vaikeaa, hankalaa, kun meidän jutut on pitkäkestoisia ja näin, niin tämä on yksi tämmöinen niin kuin kontrollikoneiston päänsärky, mutta sitten täytyy koko aika muistuttaa siitä, että huumerikollisuus on aina kansainvälistä. Se ei ole täällä millään tavalla Suomen kotikutoista tai näin, että kun täällä huumeita takavarikoidaan, niin aina ne on jostain salakuljetettu pääsääntöisesti tänne Suomeen, että tämä kansainvälisyys ei tavallaan muulla tavalla ole muuttanut muotoa kuin sitä, että nyt vaan on asettunut tänne ihmisiä, joilla on kansainvälinen tausta, ja se helpottaa silloin niiden huumausaineiden tänne niin kuin kulkeutumista, koska heillä on kontaktit ja ihmiset valmiina, jotka arkena niin tekevät huumausainekauppaa jossain kaukana täältä, mutta niitähän saadaan sitten salakuljetettua Suomeen, ja tämä on niin kuin tavallaan se lähitulevaisuuden ongelma. Sitten se, että raaistuuko se sitä myötä, niin en mä sitten vielä sitä allekirjoittaisi, että se näiden ulkomaalaisten myötä paljon raaistuisi. Kyllä tämä huumemaailmani on ollut
kautta aikaa melko väkivaltaista, mutta ei siinä mitään semmoista suurta piikkiä ole ollut. Et kun otetaan taas vähän perspektiiviä, että aina tässä huumekeskustelussa niin kuin kuuluu mun mielestä muistaa, että mitä oli 70-luvun alussa ja mitä on tänä päivänä, niin kyllä se vaan niin kummallista on, että 70-luvun alussa niin esimerkiksi amfetamiinin määrät täällä Helsingissä niin oli ihan tähtitieteellisiä siihen näiden, että kuinka paljon silloin oli ihmisiä, jotka oli sekaantunut huumausaineiden käyttöön ja näin poispäin. Mutta tavallaan koko aika mennään eteenpäin niin kuin semmoisella laajuudella, että huumausaineiden kirjo kasvaa ja määrät kasvaa. Ja se tarkoittaa tässä bisneksessä sitä, että kukaan ei tuota tänne huumausaineita, jos ei niitä saa myytyä. Sen ei ole minkään arvoisia, jos ne seisoo sulla kellarissa, vaan ne pitää saada tuonne myyntiin kadulle ja tehdä se voitto, mikä on tämän koko huumerikollisuuden se, niin kuin se perusjuttu. Ja tästä mä oon tietysti huolissani, että huumausaineiden määrät suurenee koko aika ja en näe siihen mitään pysähtymistä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että varmaan koko aika pikkusen käyttäjäkunta lisääntyy, mutta sitten se, mikä on se huolestuttavin juttu, niin on se, että käyttäjät käyttää. Siis heidän kertaannokset on suurempia, käyttötiheys on suurempia ja se selittää sitten sen, että miksi niin hyvin näitä aineita menee kaupaksi täällä. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen yksi mielenkiintoinen juttu, että julkisuudessa puhutaan hyvin paljon siitä, että kuinka paljon on takavarikoitu huumausaineita. Ja siitä se kertoo sen kontrollikoneiston onnistumisesta ja se on kiva kertoa aina. Minäkin kerron aina ihan rintakaarella, että nyt on takavarikoitu niin ja niin iso määrä huumausaineita ja se on niin ja niin paljon käyttökertoja. Ja tavallaan viesti siitä, että näin moni kerta-annos jäi käyttämättä nyt, kun kontrollikoneisto sai kiinni jonkun ison lastin ja näin poispäin. Mutta todellisuus on se, että kontrollikoneisto pystyy takavarikoimaan maahan tulevista huumausaineista 5-10%. Ja sen takia kuuluisi keskustella, missä on se 90%. Jari Aarnio, tänään olet viimeistä päivää Helsingin huumepoliisin päällikkönä, toistaiseksi ainakin. Ihan lopuksi, minkälaisin eväin tai peräti asein voidaan vaikuttaa siihen, että huumeiden käyttö vähenee Suomessa? Valistus on se, ja sitten oikea tietoisuus huumausaineista, erilaisista huumausaineista, miten luetaan peliä, kun alkaa lähipiirissä tapahtuu, niin nämä on tämmöisiä tärkeitä ja sen takia mun mielestä valistuksella on niin kuin erittäin suuri tai siis se on koko jutun juoni, että valistus olisi sellaista, että se on täyttä totta, että se ei ole millään tavalla semmoista pelottelua, että kerran käytät jotain, olet narkomaani ja niin edelleen ja niin edelleen. Nämä ei vaan ole totta ja sen takia mun mielestä, kun panostetaan valistukseen, niin sitten valistus kuuluu olla sellaisten henkilöiden ja tahojen käsissä, jotka varmasti kertoo sen asian oikein. No nyt tässä on huolestuttava piirre on se, että nyt nauhoitushetkellä huomenna sinä aloitat Elisassa. Esimerkiksi nuolematta hanuriasi sen enempää, niin sanoisin, että sä olisit aika uskottava ääni ja kasvo kertomaan siitä, mitä se todellinen huumetilanne on. Mistä me löydetään näitä uskottavia persoonia, jotka tätä vois kertoa, ja mikä voisi olla se media tai väline, jolla tämä tieto saadaan menee perille? No kyllä, mä oon sitä mieltä, että sota ei yhtä miestä kaipaa, että kyllä sieltä löytyy meiltä ja varmasti muualtakin niin hyviä kavereita, jotka uskottavasti pystyy tämän asian niin kuin kertomaan. Mutta tämä valistus pitäisi olla niin kuin arkipäiväistä koko aikasta ja niin edelleen, eikä yhtään lähteä siihen tämmöiseen mediahössötykseen tai politiikkaan tai tällaiseen, että ei sotketa vääriä asioita, että pysytään koko aika tämän asian äärellä. Ja mä oon ehkä tuollaista vähän kaivannut tai ihmetellyt, että tämä on ilmeisesti kuitenkin niin vaarallinen aihe sitten, että esimerkiksi media ei niin kuin säännönmukaisesti niin kuin kerro näistä tapahtumista, vaan että siihenkin tulee joku tämmöinen rima, että
asiassa pitää olla jotain erikoista, iso takavarikko tai mielenkiintoisia henkilöitä tai näin, että tavallaan unohdetaan se, että mitä toi arki tässä maailmassa, tässä huumemaailmassa on ja sen takia mun mielestä niistä arjen tapahtumista niin valistusmielessä olisi hyvä kirjoittaa tavallaan koko aika. Ihan viimeinen kysymys, saammeko me nähdä ja kuulla Jari Aarniota vielä jatkossa huumeisiin liittyvissä asioissa? No aika näyttää, että tietysti ei maailma ei lopu nimittäin tänään, että vaikka huomenna on toisissa tehtävissä ja näin poispäin, niin sittenhän se on vaan taas vuorovaikutustilanne, että tuleeko semmoisia foorumeita, missä meikäläisen sanomisia kaivataan.